Tervetuloa tänne Helsingin kirjamessujen kulttuurimielipide- ja tiedelehtien liiton lavalle. Mä olen Tuomas Rantanen, mä oon tämän kyseisen yhdistyksen puheenjohtaja. Ja mulla on täällä lavalla kirjailija, monitaiteilija Rosa Lixon mukana. Kohta kuulette miksi. Tässä on sellainen ajatus, että kulttuurimielipide- ja tiedelehtien liitto, sanotaan nyt ihan taustaksi, niin me ollaan vuonna 1991 perustettu näiden erikoislehtien yhdistys, jonka tarkoituksena on toimia tämän mediaosa-alueen edunvalvojana ja puolustaa sananvapautta ja median moninaisuutta. Me tehdään jäsenjärjestölehdille tai näille jäsenlehdillemme koulutusta ja autamme heitä markkinointiin ja ylipäänsä yritetään nostaa tätä median monimuotoisuuden ideaa monipuolisesti esille. Ja yksi tämmöinen keino, mikä meillä on ollut, on kirjamessulla nimenomaan tämä vuosittainen laatulehtipalkinto, jolloin meillä on aina joku ansioitunut kulttuuri-ihminen, kuten Rosa tässä tapauksessa, niin arvioimassa tätä lehtien kenttää. Meillä on siis 160 lehteä jäsenenä ja sieltä löytää sitten itse omilla kriteereillä mahdollisimman sopivan lehden tai haluaa tai pystyy kommentoimaan sitä sitten omilla kriteereillään, että mitä satoa ja mitä hedelmiä sieltä löytyy. Mutta mä voisin Rosa ensiksi kiittää, että sä ryhdyit tähän meidän hommaan. Kiitos Rosa. Joo, olikin aika hurja urakka käydä läpi näitä lehtiä, mutta äärimmäisen mielenkiintoinen. Se oli ainutlaatuinen mahdollisuus saada luettavaksi niin paljon laadukkaita kulttuurilehtiä ja nähdä se koko kirjo niin kuin Petsamosta Hankoon. Kyllä. Ja sitten sä olit erityisen mieleinen meille tähän tehtävään juuri sen takia, että sä oot niin monialainen taiteentekijä. Että paitsi, että sä oot kirjailija, niin sä oot kuvataiteilija. Sä oot kirjoittanut näytelmiä, lastenkirjoja, sarjakuvia, tehnyt maalauksia, elokuvia ja niin edespäin. Haluaisitko sä muutamalla sanalla sanoa, että mitä eroa sun mielestä on tehdä niin kuin eri muodoissa ja eri alustoille tätä taidetta tai ilmaista itseään? Mitä eroa on tehdä kirja verrattuna kaikkeen muuhun? Lyhyesti voisin sanoa näin, että kirjan kirjoittaminen raapii hermoja hirveästi, mutta kaikki muu keventää oloa. Eli mä itse koen, että tämä kirjoittaminen on mulle työtä, mutta kaikki muu on sitten vapaata liitoa. Mitä sä ajattelet tämmöisten kulttuuri- ja mielipide- ja tiedelehtien merkityksestä taiteilijana, että millä lailla niin kun tämä lehtikenttä jotenkin niin kuin leikkaa sitä työtä, mitä sä taiteilijana teet? No siellä oli paljon semmoisia lehtiä, joita mä itse asiassa luen jo nytten. Ja myös oli paljon semmoisia lehtiä, joita olisin halunnut palkita, mutta ne olivat saaneet jo palkinnon lähivuosina. Eli joita seuraa vakituisesti. Eli jokaisesta lehdestä kyllä niin kuin jää jotain käteen ja sehän on aina hyvä. Tuo on kauhean kiva ajatus. Totta kai voisi samojakin palkita uudestaan, mutta meidän järjestön näkökulmasta ideana tässä kilpailussa on nimenomaan just saada mahdollisimman monipuolisesti esiteltyä erilaisia lehtiä. Just sillä laillahan se oikeastaan tulee, kun juryttäjät itse valitsee sinne niin kuin mieleisiään ja vielä huomioi siinä sitä moninaisuuden asiaa. Haluaisitko vielä lopuksi sanoa, Rosa, että mihin ylipäänsä tarvitaan median monimuotoisuutta? No sitähän todellakin tarvitaan ja valitettavasti tässä niin kuin pääsanomalehtikentässä meillä on tämmöinen niin kuin hyvin huono laaja katseisuus. Eli suomeksi sanottuna meillähän on käytännössä yksi sanomalehti koko maassa ja se aika, jolloin oli moniääninen sanomalehdistö, niin mä kaipaan sitä ihan hirveästi. Ja siinä mielessä niin nämä kulttuurilehdet kuitenkin yrittävät omien resurssien mukaan niin kuin paikata tätä puutetta. Että niin kuin moni valottavat maailmaa. Kiitos ja vielä ihan lopuksi ennen kuin annan puheenvuoron toiminnanjohtajalle, joka haastattelee sua kohta näistä itse palkinnoista. Niin mä kysyisin, että mitä sulla on itsellä seuraavaksi tulossa? Seuraavaksi kiertelen Väylänromaanin kanssa tässä ympäri Skandinaavia ja sitten ympäri Eurooppaa. Se on niinku mun tehtävä tällä hetkellä, että junalla puksuttelen iloisesti. Mähän rakastan tätä junamatkustamista. Kirjoistakin voi lukea siitä. Joo, niin sitä mä tuun nyt tekemään ja olen tehnyt jo koko syksyn.
Väylä on hieno, onko siitä kenties tulossa joskus elokuva, oletko kuullut mitään sellaista? Tuli vaan mieleen, pakko kysyä. Joo, hirveän moni on kysynyt sitä myös Ruotsissa, mutta kukaan ei ole vielä ilmoittautunut halukkaaksi ostamaan oikeuksia, että katsotaan mitä tapahtuu. Mutta tietysti se olisi kiva, jos se ohjaaja olisi sitten, tai tuotantoyhtiö suomalainen, eikä sitten ruotsalainen tai tanskalainen. Siinä karjanhoidollisia vaatimuksia, tietysti aikamoisia, mutta mahtavaa. Kiitos, kiitos Rosa. Nyt mä voisin luovuttaa puheenvuoron toiminnanjohtaja Helina Ylisirniölle, joka haastattelee Rosaa vielä lisää näistä kilpailutuloksista. Ole hyvä Helina. Ja kiitos minun puolesta. Vaihdetaanko Rosa, että menet sinne, koska mä täältä joudun poimimaan asioita. Tervetuloa minunkin puolesta. Ja mä en voi mainita mitään nimiä, niin mä en voi kysyä, että onko kaikki palkitut paikalla, joten toivon, että meillä on kaikista palkittavista joku edustaja paikalla, mutta katsotaan. Me aloitetaan kunniamaininnoista. Sä halusit antaa... Lähempää. Joo. Halusit antaa 3 kunniamainintaa. Me lähdetään aakkosellisesti eteenpäin. Vi börjar med A. Du valde tidningen Astra att få en hedersbedömning. Varför? No, jag fick Astra via mailen, eller det var på internetet. Och det var mycket roligt att läsa den kulturavisen för det att, på grund av det. Att där var sådan gammal dags punkare attityd som var liksom spickat med nutidens atmosfär. Det var liksom sådan lite kaotisk men mycket fint rullande och det var också dansande. Dansande avis eller kulturavis. Så jag också skrattade när jag läste den och sen jag fick också nya idéer. Okej. Okay. Så det var liksom det. Okej. Okay. Kan vi få Astra hit på scenen? Oh, wow! Och du får ge... Varsågod. Jag är nu så glad att hon är så ung. Det visste jag inte, så det är hemskt fint. Du vill säga någonting? Ja. Kan du hålla jättenära? Ja. Tusen tack. Jag har lite hälsningar från hela Astra här i min mobil. Så... Jag läser härifrån att vi blev otroligt glada över det här hedersomnämnande. Och det är en bekräftelse på tidskriftens viktiga roll i samhällsdebatten och i arbetet för ett levande samtal om feminism, kultur och rättvisefrågor. Den här typen av uppmärksamhet motiverar oss att fortsätta med det vi gör. Och vi vill såklart tacka ännu alla medverkande skribenter och illustratörer som gör den här kvalitativa tidskriften tillsammans med oss. Så stort tack, Rosa och Kulti. Bra! Sen tar vi bilder. Några bilder. Ta dem. Bilder är mycket viktiga. Nu för tiden de är det viktigaste. No, sitten mennään aakkosissa eteenpäin, ei mennä hirveästi. Päästään vaan seuraavaan kirjaimeen. Kunniamaininnan annoit Blue Snoozeille. Miksi? No, tämä oli siis semmoinen, että mulla oli hirveän paljon siis ehdokkaita. Siellä oli todella... Mä olisin halunnut palkita puolet niistä lehdistä vähintään, mitä mä sain. Mutta tämä poikkeus, tämä Blue Snooze, niinku oikeastaan kaikista muista monessa suhteessa. Mä ensiksi vieroksuin sitä kauheasti, koska se on painettu kiiltävälle paperille ja
Ja mä kysynkin Raadilta sitten, tai näiltä muita henkilöiltä, että voinko mä palkita sitä, kun musta tuntuu, että mä en haluaisi palkita lehteä, joka tehdään kiiltävälle paperille. Mutta tämä sitten kuitenkin osoittautui, että okei, se ei ole este. Ja halusin palkita tämän sen takia, että tämän lehden tekijät on todella paneutuneet ja antautuneet blues-musiikille. Ja se lehti on hyvin monipuolinen ja käsittelee siis äärimmäisen laajasti kaikkea, mitä kuuluu siis blues-musiikkiin ja myös sen esittämiseen. Ja sen takia halusin palkita tämän. Löytyykö blues-nyyssiläisiä täältä? Kiitoksia. Kiitoksia. Ja sitten sana blues-nyyssille. Kertokaapa vähän itsestänne ja lehdestä. Kiitoksia puheenvuorosta. Ja meillä on erittäin suuri ilo ja kunnia vastaanottaa tämä kunniamaininta ja huomio sitä kautta. Kiitoksia Rosa ja kiitoksia Kultti. Ja kiiltävästä paperista huolimatta tämä palkinto. Pistämme harkintaa paperilaadun muutoksen. Tosiaan Blues News on vuodesta 1968 ilmestynyt juurimusiikin lehti ja pyrkii juurimusiikkia kattavasti esittelemään ja ikään kuin arkistolaatuisesti dokumentoimaan. Sitä toteutetaan vapaaehtoisvoimin, mutta asiantuntijavoimin. Meillä on toimittajakuntaa semmoinen 30-40 vuosittain plus kuvaajat päälle. Ja tosiaan Blues News on kansainvälisestikin palkittu, on saanut kattojärjestön amerikkalaisen Blues Foundation, Kimin Blues Live-palkinnon ja myöskin European Blues Union niin palkinnon, että nyt tuli tämä Suomi-palkinto, että kiitoksia siitä. Ja meillä on tosiaan tuolla levymessu puolella oma standi. Blues Newsin taustaorganisaatio on Finnish Blues Society, joka myöskin tekee tapahtumatoimintaa monipuolisesti juuri musiikin alalla. Ja sinne voi tulla tutustumaan paitsi lehtiin, niin meidän muuhunkin toimintaan. Tosiaan Senaatintorin vieressä tuolla. Ja vielä kiittäisin kaikkia lehden tekijöitä ja tekemiseen osallistuneita. Mulla on vieressäni tässä toimituspäällikkö Pete Hoppula, joka on erityisesti käytännön toteutuksesta selviytynyt hienosti ja printtimedia murroksen läpi olemme selviytyneet. Ja ennen kaikkea lukijakuntaa kiittäisin, koska ilman teitä ei olisi lehteäkään. Kiitos Blues Newsin puolesta. Mahtavaa, meni oikeaan osoitteeseen. Nyt valokuvat, näytä kunniakirjaa. Saivatko kaikki? Me otetaan sitten ihan lopuksi kaikista kuvan, jos okay. Voitte jäädä odottaa. Oot sä olkapään? Oon olkapään. No niin. Sitten vielä yksi kunniamaininta. Annoit kunniamaininnan meidän pohjoisimmalle lehdelle, eli Jänkälle. Kerrotko vähän perusteita? No sanoisin, että jos olen rehellinen, niin tietysti se, että itse olen pohjoisesta, niin lämmitti tämä, että mä sain Jänkälehden tähän mukaan. Ja tiedän ne olosuhteet, missä Rovaniemelläkin tätä lehteä tehdään. Erittäin kunnianhimoinen, hyvin luettava, ihmisläheinen. Ja kun ajatellaan täältä etelästä sinne Lappiin, niin mehän tiedetään Lapista hirveän vähän. Tavallaan siitä, että mitä sinne kuuluu, mitä siellä tehdään, mitä siellä tapahtuu, mitä ihmiset ajattelevat, niin Jänkälehti on siinä mielessä aivan mahtava kontakti sinne pohjoiseen. Se on myös nettilehtenä. Eli että jos on kiinnostunut, mitä pohjoisessa tapahtuu ja mitä, ennen kaikkea mitä ihmiset ajattelevat ja pohtivat,
niin Jänkälehti on siihen niin kuin tuota vastaus. Ja vielä yksi asia on se, että tämä lehden nimi Jänkä lämmitti mua erittäin paljon. Eli siinä perustelut. Mä en nyt tiedä, onko Jänkän edustajaa paikalla. On! Ihanaa, tervetuloa tänne lavalle. Muutama sana, kerro Jänkästä. Hei, eli minä olen Jenni Muteen ja täältä edustan nyt Jängän toimituskuntaa. Ja olen vastaan lehden taitosta ja teen kyllä myös haastatteluja ja muita kirjoituksia lehteen. Ja me oltiin tosi liikuttuneita tästä palkinnosta, koska nyt me tehtiin viimeinen numero tässä syksyllä, niin oli tosi iloinen yllätys, että saatiin palkinto sitten vielä. Ja Jänkä on ollut tosi mukava tehdä ja olen tykännyt siitä, että me ollaan saatu tehdä tosi paljon kokeilua siihen. Ja olen oppinut itsekin tosi paljon omasta kotiseudustani, kun olen tehnyt tätä lehteä. Että meillä on siellä ilmaisnumeroita nyt tuo viime kevään ja viime syksyn numerot löytyy tuolta, että tämä uusi lehti ei nyt ehtinyt valitettavasti tänne messuille, mutta tosi lämmin kiitos tästä ja tietenkin kiitos kaikille lukijoille ja tekijöille. Miltä osastolta löytyy? Täältä tuolta messu tästä. Meidän. Joo, hyvä. Joo. Eli löytyy tältä osastolta ilmaisnumeroita sitten. Sitten valokuvat. Joo, mutta mä sanon vielä, että mä oon ihan järkyttynyt, että se loppuu. Et toivottavasti tulee sitten joku uusi lehti tilalle, koska tätä tarvitaan. Ja toivottavasti tämä kunniamaininta auttaa siihen, että voisitte kenties saada myös siihen jotain rahoitusta sitten uuteen lehteen. Joo, minä ainakin toivon, että se Jängän henki lähtee kummittelemaan sitten muualle, että ainakin Rovaniemen kulttuurikentällä nyt kuohuu, että toivon mukaan siellä sitten ehkä lehtimaailmassakin syntyy sitten jotain uutta. Sitten muutama poseerauskuva. Muistutuksena, että kilpailun jälkeen tuohon pöydälle tulee kaikkien palkittujen näytelehdet niin kuin nähtäväksi. Mutta Jänkä ja Astra on myös ilmaisjakelussa tuolla meillä pöydillä. Seuraavaksi meillä on yleisön suosikki. Joka vuosi saa aina yleisö äänestää omaa suosikkiaan. Tänä vuonna oli noin 900 ääntä. Ja meillä on konkarivoittaja tänä vuonna yleisöäänestyksessä, eli Linnut. Onko paikalla? On. Sä saat nyt ojentaa. Olkaa hyvä, upea lehti. Ja sitten muutama sana Linnuista, kerro. Joo, Linnut-lehti on, sitä julkaisee BirdLife Suomi. Mä olen Jan Södersved ja mä olen toimittanut lehteä nyt toistakymmentä vuotta. Linnuthan on luontoharrastuksista varmaan kaikkein suosituin ja erityisesti tässä korona-aikana niin sen suosio on kasvanut vielä selvästi. Ja tässä lehdessä niin pyritään monipuolisesti kaikille linnuista kiinnostuneille tarjoamaan lintuihin liittyvää asiaa. Lintuihin, lintuharrastukseen, lintujen suojeluun ja lintujen tutkimukseen mahdollisimman monelta kantilta. Me on tätä lehteä löytyy tuolla kans ilmaisnumeroina on jaossa. Ja sitten meillä on tässä messujen ajan on kans nyt vähän edullisempi tarjous, jos joku innostuu tilaamaan tämän lehden. Mutta tästä tunnustuksesta niin erittäin suuri kiitos kaikille lukijoille ja äänestäneille. Joo, tässä ennen vielä haluan sanoa sen, että koska mä en tiennyt ollenkaan, että minkä ikäisiä nämä toimittajat on ja onko ne miehiä vai naisia, mä en katsonut ollenkaan sitä, niin kuin sitä toimituskuntaa ihan tahallani, niin
Mä oon kauhean iloinen, että täällä on niin monen ikäistä lehden tekijä, jotka tulevat palkituksi. Eli fiilispohjalla menin ja itse nyt olen erittäin onnellinen siitä, että valinnat olivat sitten nämä. Tämähän on tämmöinen diktaattorimeininki ja tuomari on aina oikeassa. Mitään huonoja valintoja voi olla. Sitten me päästään voittajaan. Mä ajattelin, että tehdään tämä nyt niin, että ei ensimmäisenä mainita lehden nimeä, vaan kerro perustelut, miksi tämä lehti on vuoden laatulehti. No sanoisin näin, että tämä on semmoinen lehti, jonka ilmestymistä jopa odotan. Aina kun se ilmestyy, mä otan heti sen mukaan ja käytännössä luen kannesta kanteen. Siinä on erittäin laadukkaita, monesta suunnasta valotettuja artikkeleita, tietopohja kirjoittajilla on tosi laaja ja sitten myös niin kuin näkökulmien raikkaus, uusia näkökulmia. Koko ajan tämä lehti niin kuin suuntaa eteenpäin. Se on niin kuin askeleen edellä, jopa kaksi askelta edellä tietyssä mielessä siis osa lehdestä niin kuin tästä julkisesta keskustelusta, joka on ihan mahtava. Että se, mitä tässä lehdessä niin kuin nostetaan esiin, niin se nousee ehkä kahden vuoden päästä sitten laajempaan keskusteluun. Eli tässä lehdessä on niin kuin visionäärisiä toimittajia ja tykkään sen niin kuin paperin laadusta. Ja tykkään siitä, että se on ilmainen, tykkään siitä, että sitä jaetaan joka puolella Suomea, ihmiset voivat ottaa sen mukaan. Ja se tarjoaa edes pienen niin kuin, toisenlaisen näkökulman maailmaan, mitä tarjoaa tämä Suomen ainoa sanomalehti. Eli näitä kahta kun lukee, niin voi sen jälkeen sitten tehdä omia päätelmiä. Eli olen tänne alusta asti, kun tämä lehti alkoi ilmestyä, niin olen seurannut sitä. Ja nyt tämän viimeisenkin numeron, niin mä otin kaksi kertaa sen mukaan, koska toinen on mun ateljeessa kaapelihuoneella ja toinen on sitten kotona. Ja valintasi vuoden laatulehdeksi on? Ratatata, Voimalehti! Tässäkin oli semmoinen, että mä joudun kysymään, että voinko mä palkita pääpalkinnolla Voimalehden, että onko se mautonta. Niin täältä tuli vastaus, että ei ole, että koska se osallistuu tähän kisaan, niin jos mä haluan palkita, niin silloin se on se. Ja jee, Voimalehti. No niin, edustajat tänne. Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Kiitos kovasti. Kiitos. Miten tämä? Mä en ole koskaan ennen ollut vastaanottamassa palkintoa, niin mä en tiedä, missä järjestyksessä kaikki pitää tehdä hetki vaan. Noin. Siis kiitoksia todella paljon ylituomari, olet viisas nainen, upea taiteilija, ja kiitos Kultille. Ja mä olen siis Emilia Miettinen, Voimalehden päätoimittaja, ja tässä on Voimalehden toimitussihteeri Mia Vistilä. Ja koska en ole puhuja vaan kirjoittaja, niin mulla on pieni siksi mulla on pieni lunttilappu ja pahoittelut jos jaarittelen, mutta ensinnäkin on pakko sanoa, että Kultti ry:n jäsenlehdistössä siis on valtava määrä upeita. Sinä olet saanut sen tuta, miten valtava määrä hienoja lehtiä on, jotka olisi ansainnut palkinnon. Ja mä oon tosi siksikin aivan todella ylpeä ja otettu tästä koko Voimalehden toimituksen puolesta. Ja tää lehti todellakin, siis Voimalehti, se on ilmestynyt nyt ensi vuonna 25 vuotta, tulee täyteen. Ja sitä on aina tehty semmoisen suuren, pienin resurssein, mutta suurella intohimolla, todella taitavien taustajoukkojen, toimituksen, avustajien voimin. Ja kaikilla sellainen tulevaisuuden usko ja reilumman maailman mahdollisuus sydämissään, sanoisin. Ja tässä koen myös, mä
kun tämän päätoimittajan pestiin tulin vuoden alusta, niin mä koen itse, että tässä seisotaan kaikki jättiläisten harteilla, että tätä lehteä ei tehtäisi ilman valtavaa joukkoa, ja siitä kiitos kaikille. Ja myös lukijoille. Meillä on tosi paljon iso, meillä on printtimäärä 60 000, ja lukijoita on valtavasti, ja palautetta tulee, että tämä lehti on tärkeä. Ja mä sanoisin, että koska meillä on syntymäpäivät ensi vuonna, niin mun toiveeni on se Voiman synttäreiden kunniaksi, että koska moniääninen journalismi, mitä Voimakin edustaa, on niin, anteeksi, helvetin tärkeää, etenkin nyt, niin ihmiset, lukekaa, tilatkaa, ostakaa kirjoja, tilatkaa Kultin jäsenlehtiä Voiman synttärilahjaksi. Olkoon se sitten Voima, mitä saa muuten myös tilata kotiin halutessaan, ei tarvitse sitä sieltä metroasemilta hakea, mutta tuolla on ihan valtava valikoima hienoja muitakin lehtiä. Tämä on meidän synttärilahjatoiveemme. Ja koska moniääninen journalismi on sananvapauden, demokratian ja oikeudenmukaisen tulevaisuuden peruskivi, siitä ei pääse mihinkään. Ja tästä ei voi myöskään luopua. Tämän eteen on tehtävä töitä ja sitä Voimassa ja muissa hienoissa lehdissä tehdään joka päivä sitä työtä. Ja tähän loppuun haluan kertoa anekdootin tulevaisuuden uskosta, mikä on myös päivän sana mun mielestä. Tuomas Rantanen tässä, joka on ollut perustamassa Voimaa, niin hän kertoi, että silloin kun Voima sai toisena ilmestymisvuonnaan valtion tiedon julkistamispalkinnon, niin hän oli kuullut, että siellä raadissa oli debatoitu tästä valinnasta, koska Voima oli vain pienen hetken ajan ilmestynyt siinä vaiheessa. Että oli sanottu, että voiko tälle nyt antaa, että tämähän on tämmöinen tuore yritelmä. Niin joku oli sanonut, että no pakko sille on nyt antaa palkinto, kun ensi vuonna sitä ei enää ole. Ja joo, tosi juttu. Täällä ollaan ja siksi uskokaamme tulevaisuuteen. Ja kiitoksia tosi paljon. Sitten, jos se pidät, otetaan kuva.